tervetuloa tänne Helsingin yliopiston tutkijakollegiumin avoimeen luentosarjaan aiheesta moraalipolitiikka ja talous, ajankohtaisia ja historiallisia näkökulmia. Tämän päivän luentojen aihe on köyhät ja kapitalismi. Mainitsen Noora Hämäläinen, toimin täällä nyt filosofiatutkijana tällä 3-vuotiskaudella. Ja olen nyt sitten session puheenjohtajana. Vieraina meillä on Paul Lilrank ja Teivo Teivainen. Paul Lilrank toimii teollisuustalouden erityisesti laadunohjaus- ja palvelutuotannon professorina Aalto-yliopiston perustieteiden korkeakoulun tuotantotalouden laitoksella. Ja hän on toiminut luentonoitsijana ja vierailuna professorina useissa yliopistoissa ja ollut myös aktiivisesti mukana yrityselämässä, muun muassa hallituksen jäsenenä useissa yrityksissä ja toiminut myös talouselämän yhdistöplaadetin mediuutisten ja Suomen Kuvalehden kolumnistina. Teivo Teivainen taas on Helsingin yliopiston maailmanpolitiikan professori. Hän on julkaissut useita globaalia kapitalismia koskevia kirjoja, toiminut vierailevana professorina Kanadassa ja Perussa. Ja hänen työnsä on saanut esimerkiksi American Sociological Associationin Hopkins-palkinnon, Suomen Akatemian tunnustuspalkinnon ja Helsingin yliopiston J.V. Snellman-palkinnon. Tervetuloa. Ja tämä keskustelun tai luennon koreografia menee nyt sitten niin, että Paul Lilrank aloittaa. Sen jälkeen Teivo Teivainen pitää oman puheenvuoronsa ja sen jälkeen sitten viimeinen puolituntinen käytetään keskusteluun, joka avataan sitten myös yleisölle. Tervetuloa kaikki ja ole hyvä Paul. Kiitos. No niin, arvoisa yleisö, mukava olla täällä Alma Materissa pitkästä aikaa, että vaikka olen ollut 20 vuotta opetimassa töissä, niin kuitenkin opiskellut, opettanut ja väitellyt Helsingin yliopistossa. Kannattaa muistaa. No niin, tänään aion ensiksi esittää väitteen. Sitten niin kuin hyvin akateemisiin tapoihin kuuluu, niin määrittelen keskeiset käsitteet, mistä keskustellaan. Ja sitten lopuksi ajattelin ottaa esille yhden asian tämän teeman alta, nimittäin tuloerot ja niiden kasvu. Ensin väite. Oikeastaan ehkä tämän luentosarjan parempi otsikko olisi ollut, että kapitalismi on köyhän paras ystävä. Miksi näin? No, historiallinen evidenssi on aika murskaava. Katsomme, miten ihmiset elivät, kuluttivat ja minkälaisessa köyhyydessä kautta rikkaudessa elettiin ennen kapitalismia, niin tästä käppyrästä ei nyt tarvitse laskea edes niin tilastollisia merkittävyystasoja, sehän puhuu itse niin omasta puolestaan. Sitten toiseksi otetaan toisenlainen vertailuasetelma, että meillä on kapitalistinen järjestelmä ja sitten ei-kapitalistinen järjestelmä, niin kuin Korean Niemimaalla on asianlaita. Katsotaan, miten sitten bruttokansantuote on kehittynyt, niin ei tostakaan tarvitse ryhtyä sen kummemmin kinaamaan. Jos tästä haluaa kinata, niin sitten täytyy jollain tavalla avata tai kritisoida bruttokansantuotetta yleisenä hyvinvointimittarina. Se on tietysti oma keskustelunsa, mutta kun nämä magnituudit on tällaisia, niin se keskustelu on aika, sanotaanko, toivoton. Toinen tämä väitteeseen liittyvä asia, joka tukee edellistä, on se, että kapitalismin käyttäminen selityksenä erinäköisille ongelmille, mitä me kohtaamme nyt ympärillämme, on varsin huono ajatus. Se on siksi, että kapitalismi on sinänsä niin laaja, niin kaikkialle tunkeutuva, että on vaikea löytää semmoista niin kuin vertailukohtaa, että voitaisiin jollain tavalla niin verrata, että minkälaista tämä juttu on kapitalismissa. Jos kapitalismi tuottaa meille tiettyjä ongelmia, niin onko sitten joku ei-kapitalistinen tai esikapitalistinen maailma, jossa näitä ongelmia ei olisi. Tai sitten joku tulevaisuus, joka on utopistinen ei-kapitalistinen maailma, jossa myöskään niitä ei olisi. Eli toisin sanoen, tämä vertailuasema on tämä, että esikapitalistinen tai esimoderni yhteiskunta olisi hyvä verrokki nykyiselle kapitalismille. Sitten myöskin tämmöiset selkeästi niin kuin ei-kapitalistiset yhteiskuntamuodostumat, niin kuin reaalisosialismi tai erinäköiset despoottiset maat, mitä vieläkin on, niin ne
muodostaa siihen niin kuin vertailuasetelman. Mutta tämä on todellinen, tässä tulee just tämmöisiä äsken mainittuja, että niin kuin massiivisesti erilaisia vertailuja, että niitä ei tarpeen ehkä käydä. Sitten on tietysti aina tilaa keskustella utopioista tai dystopioista, eli että mikä olisi joku mahdollinen kuvitteellinen maailma, jos lehmä lentäisi, niin maidon tuotanto olisi aivan erilaista. Totta kai tämmöistä voi tehdä ja tuleekin tehdä, ja hyvä, että niin kun varsinkin nuoriso kehittää visioita. Mutta just tämän niin kun, nykymaailman ja utopistisen tai dystopisen tulevaisuuden vertailussa on kyllä sitten niin kun omat ongelmansa. Sitten aivan eri keskustelu, joten on tänään se mennä sen kummemmin, on sitten kuitenkin tämä nobelisti Edmund Phelpsin paljon jauma asiaa niin kuin korporatismista, eli muodostaako korporatismi nyt sitten kapitalismille jonkunlaisen vaihtoehdon, joka niin kuin kehkeytyy periaatteessa niin kuin kapitalismin sisällä ja sitten kuitenkin muljahtaa siitä esiin. Että korporatismin perusmallihan oli italialainen fasismi 30-luvulla, siis tarkoittaa järjestelmässä, että valtio sekaantuu sekä yritysten että kansalaisyhteiskunnan toimii niin kuin hyvin syvällisesti ja sitä kautta niin kuin pikkuhiljaa tämä kapitalismin perusraakin alkaa murtua. Sitten voisi myöskin keskustella sitten tämmöisestä niin sanotusta valtiokapitalismista, joka tällä hetkellä Kiinassa on vallalla, siis varsin eriskuvallinen tilanne, että Kiinan kommunistinen puolue pitää niin kuin näpeissään kaikkia myöskin kiinalaista kapitalismia. Mutta ehkä me nyt kuitenkaan mene niin tässä kohtaa sen syvemmin. Noin, eli tässä oli nämä kaksi perusväitettä, eli siis niin kuin kapitalismi on köyhän paras ystävä, ja sitten toiseksi niin kapitalismi ja ei-kapitalismin välinen vertailu on aika lailla niin kuin massiivisesti kapitalismin eduksi. Mutta nyt, niin kuin hyvin akateemisiin tapoihin kuuluu, niin pitäisi määritellä käsitteet. Ja mikä ne on niin kiusallista, tai tässä on oikeastaan moukkamaista, kun täällä on yleinen keskustelu Suomessa, jossa niin kuin yksi puhuu aineesta ja toinen aidan seipästä, ja keskustelu itse asiassa menee täysin kuralle pilalle sen takia, että niin käsitteitä ei ole määritelty. Mielestäni niin akateemisiin hyvin tapoihin kuuluu, että määritellään niin sitten, että onko se määritelmästä oikein tai väärin, niin se on eri asia, mutta puhutaan kuitenkin samasta asiasta samalla sanalla. No niin, eli se, mitä kapitalismi nyt sitten tarkoittaa? Tämä perusmääritelmä kapitalismille on se, että se on taloudellinen järjestys, jossa tuotantovälineet, siis tuotannon omistus ja hallinta on yksityisissä käsissä. Ja nyt tuotantovälineitä, tuotannon tekijöitä oikeastaan on tietysti niin kuin maa, siis maa, pläntti, alue ja luonnonvarat, eli se mitä maapallolla on. Sitten työ, siis ihan niin kuin raaka duunaaminen. Sitten myöskin pääoma. Pääomaa tarkoittaa voi olla niin kuin likvidiä tai kiinteä. Siis täytyy muistaa, että pääoma tarkoittaa myöskin kaikkia työkaluja. Jos me olisi vain työtä eikä yhtään pääomaa, niin tarkoittaa sitä, että niin paljon käsi niin kuin kaivetaan sojaa, koska se lapio on päämaa, pääoma keskittynyt kasaantuma. Ja sitten niin viimeaikaisessa keskustelussa on tietysti korostettu paljon sitä, että myöskin tieto ja osaaminen on pääomaa. Eli opiskelijat yliopistossa täällä niin kuin kasaa henkistä pääomaa itselleen, siis te olette pääomasijoittajia. Sijoitatte niin kuin itseenne, akkumuloitte osaamista, josta sitten joskus myös elämänvaiheessa rahastatte niin kuin merkittävästi. No, sivun mennä sanoa, että mä en käsittänyt mitään takia opiskelijat marisee köyhyyttä, niin kuin voi ilman velkaantumista riskinottoa niin kuin kasata pääomaa. Että niin kuin naama umpeen siitä asiasta, jos muuta kysytään. Noin, nämä on niin kuin tuotantovälineitä. Sitten kysymys omistajista, että minkälainen agentti tai aktori nyt tämä omistaja voi olla. Meillä on tietysti yksilöitä, yksittäisiä ihmisiä. Sitten on saatu vapaaehtoisia yhteenliittymiä, joista yhtiö, siis osakeyhtiö, tämän rajoitetun vastuun osakeyhtiö plus sitten erilaiset osuuskunnat, mutta tällaiset yhteisöt voi olla omistajia. Sitten voi myöskin olla tämmöisiä niin sanottu pakotettuja tai annettuja kollektiiveja. Näiden välinen erohan on se, että niin osakeyhtiöistä
vapaaehtoisena yhteenliittymänä voi aina poistua. Sä voit myydä pottisia ja lähteä muualle, kun taas nyt esimerkiksi valtiosta on pikkusen hankala poistua ja sen mahdotonta ole vaihtaa kansallisuutta ja näin, mutta se on hankalampaa ja samalla tavalla on vaikea poistua klaanista tai suvusta. Sitten on tietysti myöskin omistajana voi olla erilaiset hallitsijat, siis tämmöiset niin sotapäälliköt tai warlords tai muut niin kuin strongman, bigman tyypit, mitä nyt antropologinen tutkimus niin vilisee tällaisia tyyppejä. Noin, tässä on tämä perusasetelma. Sitten ruvetaan katsomaan, että kapitalismi olisi nyt sitten sellainen järjestys, jos nämä kaikki on yksilöiden tai vapaaehtoisten yhteenliittymien omistuksessa. Tämä rajalinjahan tässä nyt ei mene kovin terävästi, koska myöskin kapitalismi sisältää tilanteita, jossa niin kuin valtio omistaa maata. On se paljon, tai valtio hallitsee kaivoksia tai luonnonvaroja tai näin. Sitten myöskin kapitalismissa osa työstä kuuluu kollektiivinen, esimerkiksi pakollinen asevelvollisuus, joka on niin kuin pakkotyötä tietyn ajan tietylle väestöryhmälle. Että se ei ole niin kuin kapitalismia itse asiassa täsmällisesti ottaen. Sitten pääomaakin on ostaa yksityisessä ja julkisessa omistuksessa ja sama koskee tietoa. Samalla tavalla, jos me piirrettäisiin tässä niin kuin, esimerkiksi neuvostososialismin, niin kyllä maa oli kokonaan kollektiivisessa omistuksessa, mutta työ esimerkiksi ei, että kyllä sieltä ihmisiä maksettiin palkkaa. Et siltä osin niin kuin, osa ihmisen työstä oli heidän itsensä hallussa. Pääoma on kyllä nyt pääasiassa noin. Ja sitten, että voiko valtio hallita tietoa, niin se on taas oma kiinnostava keskustelu. Noin, eli tällä tavalla sitä voi ruveta määrittelemään. Sitten toinen tärkeä asia tässä yhteydessä on se, että mikä on kapitalismin ja markkinatalouden välinen suhde. Nämä yleensä esiintyy yhdessä, mutta on myöskin tilanteita, joissa on kapitalismia, mutta ei markkinataloutta. Esimerkiksi monopolikapitalismi on sellainen tilanne. Sitten voi myöskin olla markkinoita, mutta ei kapitalismia. Niin kuin tämä kiinalainen tilanne ehkä on vähän sellainen. Mutta noin filosofisesti ottaen kapitalismi ja markkinatalous käsitteinä, siis niiden ontologia on hyvin erilainen. Et kun kapitalismin määritelmä on niin väliä, että se on vaan tämä omistusrakenne, niin ei voi asettaa mitään semmoista niinku dogmaattista määritelmää, että kapitalismi on tätä ja tätä ja tätä. No, kapitalismi on sitä, mitä kapitalisti tekee. Ja kapitalisti tekee ja on tehnyt mitä ihmeellisimpiä asioita. Ja sen takia niin kapitalismi on tämmöinen niin evoluutionäärinen olio. Vähän samalla tavalla kuin esimerkiksi perhe. Mitä perheelle ehkä vastaa mitään kauhean striktiä niin määritelmää. Perhe on sitä, mitä perheessä isät ja äidit ja lapset ja näin niin tekee. Jos ne sitten niin vuosisatojen saatossa välillä tekee jotain muita asioita kuin aikaisemmin, niin se on silti perhettä. Ja tässä mielessä niin kapitalismin historia pitää sisällään hyvin erilaisia niin muodostamia. Et on tämä niin osakeyhtiö, joka on varmaan kapitalismin suurin keksintö. Sitä ennen oli kaikenlaisia kauppahuoneita ja partnershipeja ja muita sen sellaisia. Sitten myös niin konkurssi. Konkurssilainsäädäntö, hallittu konkurssi on yksi merkittävä keksintö. Sitä ennen kuin tämä tehtiin, niin konkurssi tehnyt kapitalisti niin joutui Pirusaarelle. Raudat jaloissa. Tiedätkö, että tämä ei ole oikein hyvä asia, vaan tehdä joku järjestely, jolla konkurssi voidaan niin siististi ja sivistyneesti hoitaa. Myöskin kapitalismin sisällä on voittoa maksimoivia ahneita paskiaisia, mutta kapitalismi voi kuulla myös non-profit-organisaatio tai for benefit-tyyppisiä operaatioita, jotka ei halua tehdä voittoa, mutta siis voitto käytetään niin kuin sijoittaa suoraan toimintaan takaisin, myös osuuskunnat ja tällaiset. Sitten meillä on erilaisia niin kuin historiallisia maantieteellisiä variantteja, on niin valtiokapitalismi niin kuin Kiinassa, sitten on niin kuin kauppakapitalismi, niin kuin esimerkiksi Alankomaissa on ollut teollisuuskapitalismia niin kuin Saksassa ja Japanissa, sitten on niin finanssikapitalismia New Yorkissa, yrittäjäkapitalismia, kansankapitalismia, rosvokapitalismia, kaiparikapitalismia, siis kaiken näköistä niin löytyy. Markkinat sitten taas on niin kuin ontologisesti erilainen elukka, koska niin kuin markkinoille voidaan, niin kuin teoriassa on tehtykin, niin tehdä tämmöinen niin kuin täydellisten markkinoiden malli, johon kuuluu koko joukko asioita, niin kuin, että hintamekanismi toimii ja tasapaino saavutetaan ja kilpailu on vapaata ja päätöksentekijät on rationaalisia ja tieto on täydellistä. Siis tällainen täydellisten markkinoiden malli on olemassa. Nyt tämän ongelma tietysti on se, että tämä ei ole siinä luonnossa.
aletaan semmoinen Weberiläinen ideaalityyppi, joka voi konstruoida. Ja sitten kaikki niin kuin realistit ja olemassa olevat markkinat on tavallaan tai toisella niin kuin poikkeamia tästä näin. Eli siis ne on niin kuin korruptoituneita. Mutta siis tämä ideaalityyppi on olemassa. Se voidaan esittää ja sen takia niin kuin joku, mikä tahansa markkina jollain asian ajan hetkellä, niin sen etäisyys tästä täydellisestä markkinat mallista voidaan niin kuin tietyllä tavalla määritellä. Siis kapitalismille ei voi tehdä tämmöistä samanlaista intellektuaalista operaatiota. Noin, no sitten tämä kysymys köyhyydestä, mitä köyhyys tarkoittaa oikeasti. Tästäkin tällä asialla on kolme eri määritelmää, ja nämä on ontologisesti ja epistemologisesti hyvin erilaisia, josta syystä taas köyhyyskeskusteluun on vaikea saada mitään järkeä tässä maassa. No nyt ensinnäkin, niin meillä on tämmöinen absoluuttinen köyhyys, joka on siis sitä, että ihminen on deprivoitunut, eli ei ole staffia. Ja sen epistemologisesti, miten voidaan tietää, että ihminen on köyhä? No on erilaisia mittareita, joista kesken on tietysti, että miten paljon ihminen kuluttaa. Jos sä kulutat vähemmän kaloreita kuin mitä kroppa vaatii, niin sä oot kyllä aivan varmasti köyhä ja kuolet nälkään niin kuin ennen pitkään. Sama koskee niin kuin energiaa. Mutta tähän voi ottaa myöskin muita tämmöisiä materiaalisia, niin kuin koulutus, terveydenhuolto, näin poispäin. Eli sitä absoluuttista köyhyystä tyypillisesti mitataan ostoskorin menettelyllä. Eli kuinka prosenttia ihmistä pystyy täyttämään jonkun perushyödyke ostoskorin. Tai sitten lukietysmaissa yleensä käytetään dollars per day. Miten paljon ihmiset kuluttaa jonkun standardioituja purchasing power parity pohjalla laskettuja dollareita per päivä. Silloin köyhyysraja voidaan sitten astella sen mukaan niin dollaripäivästä tai 2 dollaripäivästä. Sitten tämä kysymys teknologiasta, eli siis meillä on ontologia, mitä joku on, epistemologia, mitä sitten voidaan tietää, sitten teknologia, mitä sille voidaan tehdä. Ja absoluuttinen köyhyys nyt on itse asiassa tämmöinen tuotantotaloudellinen haaste. Eli jos ei ole staffia, niin tehdään lisää staffia. Ja jos sitä muuten pystyy tekemään, parannetaan tuottavuutta, niin että saadaan vähemmällä enemmän tehokkaammin tehtyä, niin absoluuttinen köyhyys voidaan sillä hoitaa. Sitten meillä on toisenlaisena suhteellinen köyhyys. Ja se tarkoittaa sitä, että ihminen on köyhä suhteessa johonkin toiseen, että hän voi absoluuttisesti olla kuinka rikas, mutta jos joku on vähän rikkaampi, niin sitten on köyhä. Tätä suhteellista köyhyyttä taas tyypillisesti mitataan sitten erilaisilla tilastollisilla suureilla, niin kuin mediaanitulo tai prosenttia mediaanista. Ja tyypillistä on, että 60% mediaanituloista on köyhyysraja Suomessa. Sitten käytetään tämmöisiä minimax-mittareita, niin kuin miten paljon rikkaan 10 tienaa, miten suhteessa köyhimpään kymmenekseen. Ja sitten on tämä tunnettu Gini-koeffisientti, eli mikä on niin tulen tasajako yhteiskunnassa. No nyt sitten meitä, mikä olisi teknologia sitten tähän suhteelliseen köyhyyteen, niin tässä on tullut keskustelun sitten tulonjaosta. Eli pitääkö rikkaiden sitten kustantaa köyhempien elintaso? Ja pitääkö olla jonkinlaisia palveluja, esimerkiksi koulutusta, kasvatusneuvoloita, perusterveydenhuolta ja muuta sen sellaista, joka niin kuin lieventäisi näitä suhteellisen köyhyyden eroja. No sitten kolmas määritelmä, josta on nyt vähemmän keskustelua, on tämmöinen sosiaalinen köyhyys. Tätä on edustanut tämä suuresti jaelemani nobelisti Amartya Sen, joka on siis niin kuin intialainen filosofia, ekonomisti. Ja Amartya Sen sanoo mielestäni kauniisti, että se, että ei ole sosiaalisesti köyhää, niin se on niin kuin mahdollisuus esiintyä julkisella paikalla tuntematta häpeää. It's appear in public without shame. Ja tämä siis viittaa tämmöisen niin kuin osallisuuteen yhteiskunnassa, että niin köyhä, että sulla ei ole niin kuin kenkkiä. Niin se on aika roisi mennä tuonne niin kuin Espalle dallaamaan, tai sulla on täysin niin kuin romut vaatteet. Sä olet häpeämään itseäsi julkisella paikalla. Se tarkoittaa sitten, että siis köyhyys niin kuin, tulee nahan alle uiliiveihin ja muodostaa sitä kautta ongelmaksi. Nyt sitten, mitä tämmöiselle sosiaaliselle köyhyydelle sitten voi tehdä? No se on varsin hankala juttu, se voi tehdä samaa tietysti kuin suhteelliselle köyhyydelle. Mutta tähän vaikuttaa myöskin sitten tietysti nämä että mikä on se julkinen paikka, missä pitää pystyä esiintymään ilman häpeää. Että pitääkö olla niin kuin NJK-purjeseuran klubi vai riittääkö niin kuin pubi, jos
jossakin jakomäessä. Eli mikä se areena? Tässä tullaan sitten keskusteluun, että onko tämmöinen tasa-arvoinen Pohjoismaiden hyvinvointivaltio tässä mielessä aika julma, koska se edellyttää tämmöistä yhtä yhteistä julkista paikkaa, jossa kaikki pitäisi olla pystyä niin kuin esiintymään ilman häpeää. Tämä voisi tietysti verrata semmoiseen niin säätyyhteiskuntaan, jossa oli niin kuin se duunareiden julkinen paikka ja sitten oli porvareiden julkinen paikka ja oli professoreiden julkinen paikka ja näin poispäin, että jokainen pystyi olemaan kunniallisesti niin kuin jossain omassa sfäärissään. No, tämä on kyllä arka aihe, me esitin tämän argumentin kerran yhdessä niin TV-ohjelmassa ja tätä on koskaan sanonut niin paljon paskaa kuin ja siitä, koska sanoin, että Lillrank julistaa niin luokkayhteiskunnan paluuta. Mutta minusta tämä on kuitenkin niin asiallinen argumentti mietittäväksi. Monessa mielessä voidaan sanoa, että niin kuin nykyään nuoriso, jolla ei ole samanlaisia niin kuin rikastumistoiveita kuin nuorisolla silloin, kun olin nuori, niin nämä kyllä aika noin omia aikojaan niin kuin muodostaa tämmöisiä subkulttuureja. Mä sanoin tätä Japanissa, jossa lama on jatkunut 20 vuotta, niin siellä on ihan selkeästi tämmöisiä subkulttuureja, jotka elää täysin onnellisesti niin kuin aika matalalla tulotasolla. Mutta siellä syntyy sitten omia niin kunnioituksen arvostuksen hierarkioita siinä subkulttuurissa, joka voisi enemmän tai vähemmän olla virallaan muusta yhteiskunnasta. Mutta tämä sosiaalinen köyhyys on minusta niin tärkeä pitää mukana, koska sosiaalinen köyhyys on itse asiassa käytetään selityksenä sille, että miksi suhteellista köyhyyttä niin mitataan ja siitä keskustellaan. Vaikka voisi myöskin väittää, että riittää, kun sulla on niin safka ja katto pään päällä ja levy päällä, niin mitä valitaan. No, niin kuin yhteiskunnassa on kuitenkin hirveän hankala, jos suhteellinen köyhyys niin kuin muodostuu niin äärimmäiseksi, että ihmiset ei voi niin kuin osallistua yhteiskuntaan tai tämmöinen niin kuin yhteiskunnan koheisio lakkaa, niin sen takia tuosta suhteellista köyhyystä. No joo, sitten on tämmöisiä erilaisia vertailuasetelmia. Tyypillisesti verrataan kotitalouksia yksilöitä yhden valtakunnan sisällä. Sitten voidaan verrata eri valtakuntia niin kuin keskimääräisellä luvulla, ja sitten voidaan verrata yksilöitä globaalisti. Ja nämä kaikki tuottaa niin kuin vähän erilaisia tuloksia ja kehitys erilaisia, koska ne on Kiina ja Intian viime aikana rikastuminen niin kuin muuttaa tätä asetelmaa. Mutta tässä yhteydessä minun täytyy vain sanoa, että jos tehdään tämmöinen vertailu, niin on syytä muistaa, että suomalainen köyhä, siis suomalainen kaikkein heikommassa asemassa oleva yksilö, kuuluu globaalisti niin kuin rikkaimpaan kymmenykseen. Siinä on taas yksi argumentti, niin kuin sen puolesta, että mitäs valita köyhyyttä, niin kun te kuulutte kuitenkin globaalisti niin absoluuttiseen eliittiin. No joo, tiedätte, tämäkään argumentti ei Suomessa niin kuin köyhyydemme himaa, mutta se on jokaisen varsin hyvä muistaa, että on myös tämmöinen globaali perspektiivikin. Noin, että me katsotaan Gini-indeksiä sen. Sitten näissä köyhyysvertailuissa tietysti on ja tulovertailussa niin on aina muistettava, että niin kuin, mitä nyt verrataan sitten niin kuin tuloja ennen veroja, tuloja veron jälkeen, tuloja verojen jälkeen plus erilaiset tulonsiirrot ja palvelut. Tämä ei millään tavalla niin kuin eksakti juttu, mutta tämä nostaa kyllä esiin sen kysymyksen, että mitä niin kuin ihminen kontribuoi yhteiskunnalle versus mitä hän sieltä sitten saa. Ja nyt tilastokeskuksen tilaston mukaan niin noin 60% suomalaisista kotitalouksista on sillä, että ne saa ottaa ulos tästä potista enemmän kuin ne laittaa sinne. Siis kullakin ajan hetkellä. Sitten tietysti kotitaloudessa on elinkaari, jossa niin tyypillisesti niin tämän alkuvaiheessa ja otetaan potista ulos enemmän kuin ne laitetaan ja sitten myöhemmin lapset muuttanut pois himasta ja velat on maksettu, niin sitten niin mätetään. Mutta tämä on niinku tärkeä pitää mielessä, että verrataan tosiaan kun tulee ennen verojen jälkeen ja lasketaanko tulonsiirrot ja nimenomaan sitten summentoidut palvelut sitten mukaan tähän kaavioon. Sitten on myöskin tämmöinen pitkään jatkunut keskustelu siitä, että mikä on absoluuttisen suhteellisen köyhyyden välinen suhde. Eli pitääkö sallia veroja, jotta tulon muodostus jossain kansantaloudessa niin maksimoituisi. Tämä nyt on tämän John Rawlsin filosofin yksi keskeinen pointti, eli siis voidaan teoreettisesti ajatella, että on sitten tunnu optimipiste, että jos tuloerot on liian kapeat, niin sitten ihmisillä ei ole kannustimia niin tehdä duunia.
sitten toisaalta, jos ne on liian syvät, niin silloin yhteiskunta menee rikki jollain tavalla ja sitä kautta niin varallisuus kasvaa. Eli John Rawls tässä kuuluisessa tietämättömyyden huntuargumentissa niin sanoi just, että jos me pitäisi päättää yhteiskunnasta tietämättä, mihin positioon me landaamme sitten siellä yhteiskunnassa, niin miten me niin kuin suunnittelisimme tämän asian. Ja sanoi, että jokainen rationaalinen ihminen, jos ei tiedä, että syntyykö köyhää vai rikkaisen perheen, niin haluaisin kuitenkin, että oltaisiin aika lähellä tätä optimia. Että siis niin yhteiskunta olisi mahdollisimman rikas niin, että se voisi niin sitten jakaa erilaisia tulonsiirtoja ja palveluja ihmisille. Noin. No sitten meillä on tämä myöskin pitkään jatkunut keskustelu niin kuin tuloerojen kasvusta. Ja minusta tämä on tämmöinen mysteerijuttu, jota pitäisikö miettiä vähän syvällisemmin, että siis niin kuin historiassa on tapahtunut jotain Yhdysvalloista ja tilasta, mutta jossain tuossa 70-80-luvun vaihteessa, niin jolla nyt tämä niin kuin rikkain 1% tai rikkain 10% niin alkoi vetää niin keulaa niin kuin, tai eroa niin kuin kaikkiin muihin ihmisryhmiin. Ja tämä nyt on sellainen niin kuin ilmiö, joka pitäisi koittaa ymmärtää. Tämä on niin kuin suomalainen tilastokeskuksen tilasto. Ja nyt näkee tietysti sen, että tämä suurituloisin prosentti, niin tämä on aika volatiili tämä tulotaso, mikä nyt liittyy pääomatuloihin. Jonain vuonna tulee tulo, jonain vuonna ei tule lainkaan tulo. Mutta onhan tuo kuitenkin niin aika merkittävä kehitys. Niin, no tässä kohtaa, ennen kuin ei täydytä liian kateellisiksi, niin täytyy kritisoida tätä lausetta, että rikkaat rikastuu ja köyhät köyhtyy. Ja sitä voi havainnostaan näin, että jos tuossa nyt on lähtötaso, kuvitellaan, että kaikki on samalla tasolla, sitten A niin kuin rikastuu noin, B noin, C jää paikalla ja D niin kuin köyhtyy. Niin kuka tuossa nyt on rikastunut ja kuka on köyhtynyt? Ja asiasta jotain, niin A, jos verrataan A:ta ja D:tä, niin on totta, että rikkaat on rikastunut ja köyhät köyhtynyt. Kaikkien muiden kohdalla niin tilanne on aika niin kuin sotkunen. Voisin kuvitella, että useimmat meistä kuuluu tuohon kategoriaan B, eli jotain pikkusen lisää on tullut, mutta joku Björn Wahlroos on saanut ja varmasti niin kuin enemmän, joten olemme siis absoluuttisesti rikastuneet, mutta niin kuin suhteellisesti olemme köyhtyneet, mutta sitten toisaalta joku on meidän jäljessä, että me ollaan itse asiassa niin kaikkia noita. Ja tämä tekee just tämän köyhysargumentoinnin niin pikkusen hankala. Siis Suomessahan ei ole asiasta ottaen mitään merkittävää sosiaaliturvaryhmää, joka kuuluisi tähän D-sarjaan. Kaikki kategoriat on saanut jotain lisää, mutta jotkut on saanut vähän enemmän kuin muut. Noin, nyt tuossa tätä sanaa nyt statistiikka. No joo, sitten viimeisenä juttuna tämä kysymys nyt siitä, että mikä tämän asian takana voisi olla ja mitä siinä nyt ainakaan ei ole. Niin tämä väite, että tämä johtuisi verotuksesta tai pääomatulojen verotuksesta, mutta se ei voi pitää paikkansa. Tämä joku on tapahtunut ennen verotusta. Siis se ei ole tulonjakokysymys, vaan se on tulonmuodostuskysymys. Se nyt esimerkiksi näkyy tästä seuraavasta käppäristä, joka on siis rikkaamman kymmenyksen osuus kaikista tuloista Yhdysvalloissa vuodesta 2017. Niin tässä näkyy, siis toi on niin kuin pääomatulot mukaan laskettuna, toi on niin pelkät palkkatulot. Niin tässä näkyy, että kyllä noin niin seuraa kuin hailaivoa, vaikka tietysti tuossa jossain välissä tulee pieniä jäppejä. Mutta mitenkään niin kuin hirveän iso toi ero ei ole. Eli siis tämä pääomatuloverotusargumentti ei tätä selitä. Ainakaan niin tyydyttävästi. Joten tässä on niin kuin muita selityksiä haettava. Ensinnäkin nämä tuloerot aika pitkälle on palkkatuloja kuitenkin, eli on tämmöisiä suuripalkkaisia ihmisiä. Tuloerot johtuu managerialismista, mikä tarkoittaa sitä, että niin kuin yritysten johtajien suhteellinen neuvotteluasema suhteessa omistajiin on jollain tavalla muuttunut. Sitten me myöskin tiedetään, että nämä on pääasiassa finanssialaan niin kuin vetänyt niin kuin irti muista toimialoista. Varmaan ehkä hyvä selitys on tämä niin globalisaatio. Ne, jotka niin globaalimaailmassa onnistuu, niin ne onnistuu sitten niin viimeisen päälle. Tästä nyt voi sitten nimetellä tätä supercellin
viimeaikaista menestystä ja tota, minkälaiseen työn tuottavuuteen se perustuu. Tästä itse asiassa Elinkeinoelämän valtuuskunta julkaisi pamfletin ihan tässä viikolla, jossa on just keskusteltu tästä asiasta. En nyt toista sitä argumenttia tässä sen kummemmin. Mutta siis ihan vaan, että et kun erilaisia niin kuin pelejä, musiikkia, mutta tällaista voidaan niin kuin globaalisti jakaa ilman, että jakelukustannus on merkittävä, että se ottaa tämmöisen winner takes it all -maailmaan, jossa se, joka niin kuin, vähän niin kuin olympialaisia, että se, joka saa kultaa, niin se saa myöskin niin kuin hirveän määrä kunniaa. Sitten se ressukka, joka tulee seitsemänneksi, ei saa mitään, vaikka hänen reaalisuorituksensa ei varmaan ollut kuinkaan paljon huonompi kuin sen kultamitalin voittajan. Se vaan, että niin kuin, siinä on kultamitaleissa ja kunniassa on niin kuin tämmöinen kenkkumainen käppyrä. Tämä nyt vaan on asiantila, niin kuin jollain toimijalla. No niin, täytyy kohtaa. Eli toi kuva nyt havainnollistaa tätä. Väinö Linnalaisella terminologialla, että maatalousyhteiskunnassa, jos katsotaan yksilöjen henkilökohtaista tuottavuutta, riskejä jätkä ja heikon jätkä, sitten kun mennään tehtaaseen töihin, niin tuo tuottavuusero katoaa, koska tämä konejärjestelmä tasaa sitä. Mutta sitten tullaan informaatiotalouteen, tietoyhteiskuntaan, niin sitähän voi tulla niin ääretön ero. Taksen keksi jotain, Fred ei keksi mitään, että hänen tuottavuutensa on negatiivinen, vaan niin sotkea ja häiritsenyt. Niin tämä tyyppinen dynamiikka tavalla tai toisella niin pelittää just tämän asian takana. No joo, ihan lopuksi sitten edelleenkin, niin tämä ahneuskeskustelu minusta on ihan ok. Se on tosi vaikea selittää tätä asiaa niin ahneudella. Miksi? No siksi, että ahneus on vakio. Ja sitä on aina ollut. Tulee aina olemaan. Ja sitä on ollut Vanhan testamentin aikanakin siinä määrin, että Jumala katsoi tarpeelliksi niin kun säätää peräti kaksi käskyä niin kun ahneuden manageeraamiseksi. Ja joten tämmöiset viimeinen kuva. Joten sen niin kun muutoksen, tuloeron muutoksen selittäminen niin kun vakiolla on yhtä tyhmää kuin selittää niin kun banaaninsa lonkkamurtuma painovoimalle. Siis painovoima on tosi. Jos painovoima ei olisi, niin täti olisi jäänyt kellomaan näin ja sitä laskeutunut kivasti näin ja lonkka luulee, jos tapahtuu yhtään mitään. Et siis on totta, painovoima oli syy. Mutta se oli tämmöinen niin sanottu causa remota, eli niin kun kaukainen syy, on niin kun lähempiäkin syitä. Et oli vähän puikasta ja oli liukkaat kengät. Tai sitten, että mammalla oli vähän vaikea hallita tasapainoa, koska oli jotain mömmöjä ja ikääkin aika paljon. Ja sitten oli osteoporioosi, niin että niin kuin meni rikki. Eli tässä on tämmöinen causa proxima -tyyppinen selitys, miksi juuri tässä tapauksessa niin tämmöinen meni lonkkaluukki. Ja edelleenkin tämä causa remota on totta, sitä ei kukaan kiistä, mutta se on triviaali niin kuin selityksenä. Samalla tavalla myös tämä ahneuskeskustelu tässä tulijoissa on tosi, mutta on triviaali selitys. Noin, mä lopetan tähän. Teillä voi yhdeltä. Kiitos. Mukava olla täällä ja hauskaa, että tutkijakollegium järjestää sarjan tästä keskeisestä aiheesta, jossa mennään tavallaan poliittisen talouden juurille, koska poliittinen taloushan on ollut moraalifilosofiaa ja keskustelua moraalipolitiikan ja talouden suhteesta. On semmoinen, jota Suomessa toivottavasti tullaan näkemään enemmän. Mä olin tässä Paulin kanssa itse asiassa yllättävänkin monesta asiasta samaa mieltä, mutta ehkä kuitenkaan ihan kaikista. Se, mistä en lähde nyt kiistelemään näistä sun väitteistä, on vaikkapa se, että on olemassa selkeä tilastollinen yhteys kapitalismin kehityksen ja voimakkaan talouskasvun välillä historiallisesti. Voitaisiin mennä johonkin kontrafaktuaaliseen spekulaatioon, mutta mä luulen, että molemmat pidetään sitä turhana tässä, että voiko jotain teollista vallankumousta, olisiko se voinut tapahtua jossain muissa olosuhteissa. Ja se, että on sitä mieltä, että kapitalismi ei ole köyhän paras mahdollinen ystävä, ei edellytä sitä, että me väitettäisiin aiemmin kaikki jotain paremmin. No, tämä perustelu sille, että
mitä on kapitalismi, miten se toimii, niin siinäkin olin hyvin paljon samaa mieltä sen lähtökohdan kanssa, että on hyvä tehdä tämä ero tämän reaalikapitalismin ja sitten idealisoidun markkinamallin välillä. Ja itse olen tätä aika paljon korostanut ja koitan nyt Juka ehkä soveltaa sitä ajatusta myös joihinkin muihin näistä sun kalvoista. Ja mun mielestä yksi olennaisinta on siinä, että oliko se sun toinen kalvo, jossa sä olet katsella näitä, saatko tästä vielä päälle, niin näitä niin instituutioita. Joo, yksilöt, no vaikkapa toi ja siinä on niin kuin oletus, sä laitat yksilöt ja yhtiöt yhteen paikkaan. Et ne on niin kuin samanlaisia ja sitten on kollektiivit, niin kuin vaikka valtio, jotka perustuu pakottamiseen, kun taas yksilöt toimii vapaaehtoisesti ja yhtiöt toimii vapaaehtoisuuden nimissä ja toteuttaa vapautta, joka on tämä kapitalismin puolustajien ikuinen ja ainainen väitetty legitimaatioperusta, että kapitalismi perustuu liberaaleihin vapausihanteisiin. Eikö niin? Mä oletan, että me niin kuin jaetaan nämä. Ja mä itsekin tunnustaudun liberaaliksi ja olen sitä mieltä, että liberaalit vapausihanteet on äärimmäisen hienoja. Mä itse sen sijaan väitän, että kapitalismi sellaisena kuin se reaalikapitalismina toimii, niin se loukkaa liberaaleja vapausihanteita merkittävällä tavalla. Yksi esimerkki niistä on yhtiövalta. Ja mä väitän, että toisin kuin Paul tässä esitti, niin yhtiöiden rinnastaminen yksilöihin johtaa epärealistiseen analyysiin siitä, että maailma toimii. Yhtiöistä ja yhtiövallasta on tullut yksi kollektiivisen, institutionaalisen, autoritaarisen vallankäytön muoto, jota esimerkiksi Björn Barrhus hienossa kirjassaan oivallisesti havainnollistaa tuomalla vaikkapa analogia siitä, miten yritysjohtaja toimii diktaattorin tavoin. Suosittelen tätä Björn Barrhusin kirjaa kaikille, mutta se oli itse asiassa aidosti yllättävän hyvä kaikessa realistisuudessa. Siinä ei pyrittykään väittämään, yhtiöt on jotain niin kuin yksilöiden kaltaisia toimijoita, vaan siinä aika realistisesti tuotiin esille, että ne on autoritaarisia toimijoita. Björn Barrhusin mielestä on hyvä juttu. Ja mun mielestä on hyvä juttu, että Björn Barrhus on sanonut sen näin, koska mä oon siitä osasta samaa mieltä ja mahdollisesti näin ollen eri mieltä Paulin ainutton kaavin kanssa. No, mun väite on siis, että yhtiövallasta on tullut yksi poliittisen vallankäytön muoto. Ja sillä on monenlaisia seurauksia, ja ennen kaikkea sillä on seurauksia köyhille. Et jos me mietitään tätä kehitystä viimeisen parisadan vuoden aikana tai pidempään, niin toki meillä on tämä kapitalistinen ulottuvuus, joka nimenomaan moraalisena päätöksenteon muotona perustuu siihen, että sulla on päätösvaltaa suhteessa omaisuuteen, suhteessa sijoitettuun omaisuuteen. Yhtiövallassa rahayksikköjen ääni, eurojen ääni, eikö niin? Se on se niin kuin legitiimi kapitalistinen päätöksentekomuoto. Sitten meillä on demokraattinen periaate, joka on vastakkainen kapitalistiselle periaatteelle, jossa ihmisillä on tasaveroinen mahdollisuus olla päättämässä yhteisistä asioista. Ihminen ja ääni. Ja mua kiinnostaa se kysymys, että kun katsotaan tästä eteenpäin, niin ei sinne taaksepäin, että mitä olisiko teollinen vallankumous ja sen tuomat kaikki hyvät edut, joista me ollaan varmaan pitkälle samaa mieltä, onko ne olisiko ne voinut mennä jotenkin toisin. Tästä eteenpäin, kannattaako meidän tavoitella semmoisia mahdollisia tulevaisuuksia, joissa me korostetaan kapitalistista ulottuvuutta, eli rahavaltaa, eli sitä, että lompakon paksuus pääsee määrittelemään aiempaa enemmän sen, miten ihmiset osallistuu yhteisiin päätöksiin, muun muassa ja ennen kaikkea yhtiövallan kautta, vai lähdetäänkö me tavoittelemaan demokraattisempia tulevaisuuksia. Niin tässä keskustelussa yksi havainto, joka on mun mielestä mielenkiintoista ottaa esiin ja joka liittyy vähän tähän sun lopussa tuomaan ahneusargumenttiin, tulee Milton Friedmanilta. Milton Friedmanhan 40 vuotta sitten totesi nyt aika paljon pinnalla olleesta ilmiöstä yritysvastuusta, yritysten yhteiskunnallisesta vastuusta, että hei, älkää ikinä yritysjohtajat. Oli tullut tämä managerialistinen juttu, jossa yritysjohtajille tuli vähän enemmän valtaa ehkä suhteessa omistajiin ja ne otti kaikenlaisia valtuuksia itselleen ja alkoi myös niin kuin ehkä harjoittaa hyväntekeväisyyttä tavalla, joka
ei tyydyttänyt vaikka Milton Friedman. Se sanoi, älkää ikinä lähtikö mukaan tähän yritysvastuudoktriiniin. Ja tähän viitataan todella paljon ja siihen viitataan usein, ja tämä oli mun mielestä hienoa Paulin esityksessä, tuoda esille tämä ahneuden ongelmallisuus selittävänä tekijänä. Jos Milton Friedman niin viitataan, niin melkein aina sanotaan, että se ongelma on se, että Milton Friedman vaan edusti ahneutta, koska se sanoi, että yritysten tehtävänä on tuottaa voittoa omistajille ja sen takia se niin toteuttaa jotain ahneutta ja tämä on huono ja sen takia Milton Friedman on oli väärässä ja sen takia mun kaltaiset ihmiset on yleensä sitä mieltä, että Milton Friedmanin ajattelussa ei ollut mitään järkeä. Mutta minäpä puolustan Milton Friedmanin analyysiä yritysvastuusta, koska siinä oli hänen samassa tekstissään 40 vuotta sitten mahtavan upea fantastinen pointti. Milton Friedman sanoi, että tämä yritysvastuudoktriini tää on kumouksellista, subversiivista, koska silloin kun yritysjohtajat alkaa toteuttaa semmoista doktriinia, jossa ne tuottaa jotain niin kuin hyvää muille, niin kuin on vastuullisia jollekin muulle kuin omistajilleen ja niiden voittojen kasaamisessa, niin ottaa julkisen roolin. Niistä tulee vähän niin kuin virkamiehiä. Taxman oli Milton Friedmanin argumentti. Niistä tulee vähän niin kuin verottajan kaltainen omaisuutta redistribuoiva, uudelleen jakava toimija. Ja silloin niistä tulee poliittisia toimijoita, ja Milton Friedman sanoo, vapaassa yhteiskunnassa poliittisten instituutioiden tulee olla tietynlaisen vastuuvelvollisuuden ja demokraattisen vastuuvelvollisuuden piirissä. Eli Milton Friedman sanoo, älkää nyt jätkät, hyvät yritysjohtajat, alkanko harjoittaa yritysvastuudoktriinia, koska se aiheuttaa teille velvoitteen olla demokraattisten vaatimusten kohteena, niin kuin muutkin julkiset toimijat, ja sehän johtaa sosialismiin. Et muistakaa, että se on kumouksellinen doktriini. 40 vuotta myöhemmin tänään kaikki lähestulkoon merkittävät yritykset toimii vastoin Milton Friedmanin ohjeita ja harjoittaa yritysvastuudoktriinia. Sanoo, että joo, kyllä meillä on vastuuta yhteiskunnasta. Kyllä me pyritään ottamaan niistä Kongon kaivoksilla työskentelmistä lapsiorjista tai työntekijöistä täällä tai ympäristöstä tai jostain semmoisesta vastuuta, joka menee meidän oman voiton tavoitteluun yli. Ja aika monen huomaamatta ne on ottaneet aika pitkän askeleen pois sieltä kapitalismin mukavuusalueelta, jossa pitäisi voida perustella, että yritykset perustuu pelkästään vapaaehtoisuuteen, ne on täysin epäpoliittisia ja sen takia niitä kohtaan ei voi esittää demokraattisia vaatimuksia. Mutta koska yritysvalta on kasvanut yksityistämisprosessin vuotta niin paljon, niin tämä argumentti olisi aika ongelmallinen. Että Nokia oikeasti olisikin sanonut koko ajan, että ei me oikeasti välitetä lainkaan niistä Kongon mainoksilla työskentelevistä lapsiorjista. Tai Fazer sanoisi, että me ei kiinnosta nähty. Se on epälegitiimiä, joten ne on koettanut sanoa, ikään kuin puoliksi politisoinut omaa toimintaansa sanomalle, että kyllä me ollaankin tämmöinen yhteiskunnallinen toimija, jolla on vastuuta. Ja sitten tulee Milton Friedman ja minä, jotka sanotaan, että hei, teidän seuraava moraalinen velvollisuus, poliittinen velvollisuus on alkaa soveltaa niitä demokraattisia vastuuvelvollisuuden periaatteita, joita vapaassa yhteiskunnassa poliittisiin instituutioihin tulee soveltaa. Ja hyväksymällä yritysvastuudoktriinin te olette vähintäänkin puoliksi hyväksynyt oman poliittisen roolin. Ja tässä mä oon samaa mieltä Milton Friedmanin kanssa. Mä en tiedä, mua kiinnostaa, onko Paul eri mieltä kuin Milton Friedman ja minä siitä, että yritysten poliittinen luonne on tullut muun muassa tämän yritysvastuupuheen myötä aiempaa näkyvämmäksi. Siis mä saatan olla Milton Friedmanin kanssa eri mieltä ja olenkin sitten sen seurauksen toivottavuudesta. Milton Friedman on tietenkin sitä mieltä, että tämä on huono juttu, että yritykset alkaisi toteuttaa demokraattista ohjelmaa ja demokratisoitua sisäisesti. Mun mielestä se olisi hieno juttu, mutta analyysistä me ollaan samaa mieltä. No minkä takia tämä on kiinnostavaa? Tämä on kiinnostavaa sen takia, että se on esimerkki siitä, että meillä on yhteiskunnallista poliittista valtaa käyttäviä toimijoita, joilla on hallintarakenteita, jotka alkaa yhä enemmän muistuttaa poliittisia instituutioita, valtiota tai muita poliittisia instituutioita. Ja se keskeinen ero ei ole siinä, että toiset olisivat enemmän yksilönkaltaisia kuin toiset, vaan yksi keskeinen ero on siinä, että toisilla on tietty maantieteellinen rajattu alue valtioilla, toiset toimii valtion rajojen läpi, ja toinen keskeinen ero on, että toisia periaatteissa
toisiin periaatteessa on legitiimiä kohdentaa demokraattisia vaatimuksia, kun taas liikeyrityksiin lähtökohtaisesti ei ole. Mutta mitä enemmän liikeyritysten poliittinen luonne tulee ilmeisemmäksi, sitä vaikeampaa on perustella, että ne voitaisiin pitää demokraattisen päätöksenteon ulkopuolella niin voimakkaasti kuin tähän asti on tehty. Kun oli demokraattisia vallankumouksia aikoinaan, niin siinä se homma meni niin, että ihmiset vaati yleistä ja yhtäläistä äänioikeutta ja saatiin semmoinen diili aikaiseksi, että joo, tähän tehtaan porteille asti voidaan tehdä näin, mutta tehtaan porttien sisällä noudatetaan autoritaarista päätöksentekomekanismia, rahavaltaista autoritaarista päätöksentekomekanismia. Ja sen perustelu on toiminut kohtalaisen hyvin niin kauan, kun tämän tehtaan porttien sisäinen maailma on näyttäytynyt epäpoliittisena. Vähän samalla tapaa kuin joskus ennen vanhaan ydinperhe näyttäytyi epäpoliittisena, että jos jossain niin kuin perheen sisällä on väkivaltaa tai raiskauksia tai jotain, niin se kuusi aina selittelee niitä keskellään, että yhteiskunnan ei ole syytä mieltää, että ydinperheen sisäiset valtasuhteet olisivat jotenkin poliittisia kysymyksiä. Sitten tuli feministit ja sanoivat, että henkilökohtainen on poliittista ja esimerkiksi Suomessa muutettiin lainsäädäntöä niin, että raiskaus avioliitossa kriminalisoitiin, joka esimerkki siitä, miten poliittisesti merkitykselliset valtasuhteet tehtiin näkyväksi ja saatiin demokraattisia muutoksia aikaan myös lastenhoidossa ja muissa asioissa. Nyt meillä on vähän saman tapaan eri puolilta tulevia huomioita siitä, että yritysvalta on poliittista. Yhtäältä on nämä liikkeet erilaisilla kaduilla, jotka on Occupy Wall Streetit ja Seattlessa ja muualla kohdentanut demokraattisia vaatimuksia näihin firmoihin, mutta toisaalta se tulee tosiaan näiden firmojen sisältä. Yritysvastuu puheen kautta. Ei ole mitenkään ilmeistä, että se johtaisi samalla tavalla demokraattisiin muutoksiin kuin feministien tekemä patriarkaalisen ydinperheen politisointi aikoinaan johti ainakin joihinkin demokraattisiin muutoksiin ydinperheen sisällä. Mutta nyt meillä samantyyppisiä paineita kohdistuu yhtiövaltaan. No, mistä sitten miten sitten köyhien kannalta tämä yhtiövallan legitimiteetti mahtaa mennä? Onko niin kuin ajateltavissa, että nimenomaan köyhät voisi olla semmoinen ryhmä, joka olisi erityisen kiinnostunut politisoimaan ja muuttamaan yhtiövallan rakenteita? Ja mun mielestä, jos me tätä kysymystä pohditaan, niin tulee aika ilmeiseksi, väite siitä, että kapitalismi on köyhien paras ystävä, on äärimmäisen harhaanjohtava. Jos me ajatellaan, että köyhien paras ystävä on semmoinen järjestelmä, jossa määritelmällisesti lompakon paksuus vaikuttaa sun äänimäärään. Ja mitä enemmän me lisätään yhteiskunnan kapitalistista luonnetta yksityistämällä julkisia instituutioita, esimerkiksi niin, että Suomessa vaikkapa koulutusjärjestelmään tai maanomistukseen. Poistetaan tämmöinen sosialistinen elementti jokamiehen oikeus, joka on yksi esimerkki ei-kapitalistisesta elementistä Suomessa. Jos oikeasti muutettaisiin maanomistusta kapitalistisemmaksi, se poistuttaisi ja maanomistajalla olisi oikeus aidata se maansa niin, että siellä ei silloin muut pääse kävelemään. Tai jos me yksityistetään yliopistoa, terveydenhuoltoa, muita, että ottaa nyt yliopistoa sillä tavalla, että tulee otetaan pelkästään tämä lukukausimaksu esimerkki, joka nyt ei kokonaan niin kuin pyydystä kaikkea, mistä yksityistämisessä on kyse. Niin nyt meillä on kilpailtu sisäänpääsy yliopistoihin, meritokraattinen, paras voittaa, jos tietysti näin, että onko kotona ollut saanut paremman kasvatuksen tai muuta vaikuttaa ja niin kuin hyväosaisuus periytyy monella tavalla, mutta sitten jos me muutetaan siihen, että se lompakon paksuus alkaa vaikuttaa siihen, että onko sulla mahdollisuus tulla opiskelemaan yliopistoon, niin mun on vaikea nähdä, joka olisi kapitalistisen luonteen lisäämistä, niin mun on vaikea nähdä, millä tavalla se olisi nimenomaan köyhille ystävällinen muutos. Ja ehkä tästä voidaan keskustella lisää vielä, mutta ehkä jos me palaan tähän kapitalismin moraaliseen perustaan ja liberalismiin, niin
mä oletan, että Paulin kanssa me varmaan jaetaan se argumentti, että liberalismi on hyvä juttu ja liberaalit vapausinhanteet on kauniita. Ja liberaaleilla vapausinhanteilla minä tarkoitan sitä, että jokaisella on oikeus tehdä just sitä, mitä sitä huvittaa, niin kauan kuin siitä ei aiheudu liiallista haittaa muille. Onko se haittaa muiden vapauden rajoittamista tai jotenkin muuten liiallista haittaa. Ja tästä on aina kaikenlaista vääntöä. On keskusteluja, että saako polttaa tupakkaa yleisissä tiloissa. Ja yhteiskunta on liberalisoitunut siinä mielessä, että on huomattu, että se haitta on liiallista muille, joten mä en nyt saisi tässä niin kuin polttaa tupakkaa, koska siitä on teille haittaa. Silloin on perusteltu rajoittaa mun vapautta. Mutta sitten esimerkiksi seksuaalisen käyttäytymisen ja monissa maissa joidenkin muiden päihteiden käytön suhteen, esimerkiksi Yhdysvalloissa homoavioliitto ja kannabislaki ja viimeaikaiset muutokset, niitäkin voi pitää liberalismin ilmentyminä, että jos tekee jotain asioita, joista ei ole haittaa muille, niin niitä ei ole syytä moraalisen pahoksanan vuoksi kieltää. Nämä on niin kuin ihan järkeviä lähtökohtia. Liberaaleista periaatteista ei itsestään koskaan voi johtaa mitään kovin yksityiskohtaista yhteiskunnan järjestämisen muotoa. Mutta on joitakin järjestämisen muotoja, jotka on enemmän yhteensopivia ja joitakin, jotka on vähemmän yhteensopivia liberaalien periaatteiden kanssa. Ja mä väitän, että reaalikapitalismi, sellaisena kuin se nykyään ilmenee, on hyvin vähän yhteensopiva liberaalien vapausperiaatteiden kanssa. Ja siihen liittyy yksi keskeinen huijaus, joka on ideologisesti tehty. On synnytetty ajatus siitä, että meillä on tämä talouden tila. Ja tämän talouden tilan sisällä on jotenkin niin kuin vallankäytöstä vapaa paikka, jossa taloustieteen niin kuin näkymättömän käden metaforan kautta, jos sen ilmaisee, jossa silloin kun ihminen tavoittelee omaa etuaan, niin on näkymätön käsi, joka ohjaa sen oman edun tavoitteluun yhteiseen hyvään, jolloin se liberalismin peruskysymys tässä tupakanpoltossa ja seksuaalisessa käyttäytymisessä, missä menee se raja, milloin se haittaperiaate ja tämä vapaus kohtaa toisensa, niin talouden sisällä tämä liberalismin kysymys on pyyhitty kokonaan pois. Kapitalistisen taloudellisen neutraliteetin doktriini on tukahduttanut liberaalit ihanteet kapitalistisen talouden sisällä. Ja se, miten yhtiövalta on rakentunut sen jälkeen niin, että sekä suhteessa ympäröivään yhteiskuntaan että suhteessa työntekijöihin yrityksen sisällä on mennyt legitiiminä läpi se, että meillä on autoritaarinen valtarakenne. Autoritaarinen siinä mielessä, että se perustuu demokratian periaatteita loukkaavaan rahoitusyksikön ääni periaatteeseen, että se on voinut mennä läpi ikään kuin hyväksyttävänä elementtinä yhteiskunnassa, jonka oletetaan nojaavan liberaaleihin ja demokraattisiin arvoihin, niin sen keskeinen selittävä syy on ollut, että tämän järjestelmän poliittista luonnetta ei ole kyetty havaitsemaan, koska on ollut argumentteja näkymättömästä kädestä ja niin edespäin. Ja mun väite on, että nyt me ollaan jonkinlaisessa murroskohdassa, jossa vaikkapa tämän Milton Friedmanin hienon huomion kautta sen, että miten liikeyrityksillä ja yhtiövallalla on aiempaa vaikeampaa suhtautua siihen oman kapitalismin legitimaatioperustaansa, joka on taloudellisen neutraliteetin doktriini, koska yksityistämisen myötä yksityisten liikeyritysten valta on tullut aiempaa ilmeisemmäksi, niin se olisi vähemmän uskottavaa kieltää sitä valtaa, jolloin sitä vastuuta täytyy jollain tavalla ottaa, ottamatta sitä kuitenkaan niin paljon, että oma toiminta asetettaisiin demokraattisen vastuuvelvollisuuden alaiseksi. Toimiiko tämä tämmöinen tasapainottelu yhtiövallan taholta kuinka pitkään, että mitään merkittäviä yhteiskunnallisia muutoksia ei tule, sitä mä en osaa ennustaa. Mutta musta on ilmeistä, että me ollaan menossa kohti yhteiskunnallista keskusteluilmapiiriä, jossa meillä ei ole enää paluuta siihen aikaan, että yrityksiä voisi väittää epäpoliittisiksi, täydelliseen vapaaehtoisuuteen, epäpoliittisuuteen perustuviksi toimijoiksi ja sillä argumenteilla perustella autoritaarisen yhtiövallan kasvua meidän yhteiskunnassa. Ja autoritaarisen yhtiövallan kasvu on mun määritelmän mukaisesti aika lähellä kapitalismin leviämistä. Kyse on aika paljon samasta asiasta. Se, että historiassa tämä dynaaminen, valtavan innovatiivinen ja monella tapaa edistyksellinen
kapitalismin ja teollisen vallankumouksen yhteenkietoutuminen on aiheuttanut kaikenlaisia hienoja ja upeita asioita, niin se pitää aivan varmasti paikkansa. Mutta yhteiskunnallisessa kehityksessä me ollaan tilanteessa, jossa niihin arvoihin perustuen, joihin kapitalisti vetoaa oman valta-asemansa säilyttääkseen, niin niistä samoista moraalisista perusteista, liberaaleista vapausihanteista voidaan perustella ihan jo ilman melkein köyhienkin mukaan ottamista siihen perusteluun se, että olisi järkevämpää alkaa toteuttaa niitä liberaaleja vapausihanteita vastoin tätä kapitalistista huijausta. Ja etenkin, jos me oltaisiin kykeneviä ottamaan köyhien ääni siihen paremmin huomioon, niin mun mielestä tämä arvio olisi vieläkin ilmeistä. Ehkä mä tällä ajattelin, että sulla on jotain sanottavaa, niin täällä päästään keskustelemaan. Tämä oli kommenttia, että tota noin, ei mene liian analyyttiseksi, vaan menee dialogia edistämään. Joo, kiitoksia. Tuli iloinen puheestasi. Haluan vaan sanoa yleisölle, että se on mainita, kun me määrittelemme käsitteet täsmällisesti, niin että meillä on sanoja, siis, jotta ollaan samaa mieltä, niin silloin voidaan keskustella, vaikka ollaan niin ihan samaa mieltä jokaisesta, että tästä keskustelusta tulee niin kuin, todennäköisesti niin kuin mielikässä, eikä mitään niin kuin paskaheittoa niin kuin mediassa. Yleensä on asian laita. Joten koettaisiin nokkia tästä nyt nämä niin keskeiset, mun mielestä niin mielenkiintoiset kysymykset, jos ei jankata näitä niin vanhoja kuluneita keskusteluaiheita, vaan koettaisiin mennä niin kuin, se on käsittääkseni menossa nyt kohti, että mikä niin kuin tällä hetkellä niin kuin nykykapitalismissa on niin kuin ne olennaiset kysymykset, joita me tässä koittaa ymmärtää, jotka ei ole silloin niin kuin helposti tajuttavissa, koska ne ei ole näitä klassisia niin kuin kiistoja, vaan ne on jotain muuta. Mutta sanoisin niin kuin kolme avainsanaa tästä. Sun esityksestä. Ensin on tämä kysymys yhtiövallasta, et mitä se on ja mitä se merkitsee köyhille ja demokratialle ja näin poispäin. Sitten on toisaalta tämän yhtiövallan niin vastakohta, niin kuin korporatismi. Tässä tullaan just tähän niin Milton Friedman -keskusteluun, että se on niin kuin, tavallaan niin kuin kaksi vastavoimaa. Toisaalta niin kuin yhtiö, niin kuin sä itse asiassa niin selitit tänne, se liittyy tähän kuvaan itse asiassa, josta en aikaa puhua, puhutaan kuitenkin. Toisaalta niin kuin yhtiöitä pyritään niin kuin sulauttamaan nimeltään tämmöisen poliittisen tai poliittisen korrektiuden sfääriin. Niin kuin jos sanotaan, että politiikka tulee yhtiöiden sisälle ja sen takia on niin kuin vastuullisia ja näin poispäin. Mutta sitten toisaalta on tämä korporatismi, joka tarkoittaa niin kuin valtiotukeutuja. Eli nyt sitten niin kuin me tällaiset ihmiset kansalaisyhteisössä, me ressukat ollaan niin kuin tämmöisen kahden rintaman hyökkäyksen kohteena. Toisaalta niin firmat pyrkii kuimaan meidän liiveihin, mutta sitten niin valtio tekee sitä samaa. Niin ei tässä ole hirveän kaukana siis semmoinen niin dystooppinen Orwell-tyyppinen maailma, jossa me siis sekä yhtiöt että valtio niin kyttää meitä koko ajan. Eli on tämmöinen niin valtio, haluaisin käyttää sanoa valtion monopolistinen, mutta joku tämmöinen niin valtion ja yritysten välinen niin epäpyhä allianssi, joka oikeastaan on niin uhka kapitalismille samalla tavalla kuin nämä niin monopolitrustit joskus 1800-luvun loppupuolella. Siis kapitalistia niin puolustuksessa tehtiin tämä monopolin vastainen lainsäädäntö, koska niin nämä olisi muuten poistanut markkinatalouden kapitalismista monopoleilla. Niin nyt ehkä voi olla sama juttu. Mutta toisaalta niin, mä olen tämmöisen teknotriller-fani, on ison kasan tämmöisiä kaiken näköisiä jännäreitä, joista varsinkin nämä viimeaikaiset Yhdysvalloissa julkaisivat, niin niissä niin läpikäyminen teema on just tämmöinen epäluulo Washingtonia kohtaan ja samanaikaisesti epäluulo Wall Streetia kohtaan ja sitten aina tämmöinen, että niin perusliberaalien amerikkalaisten arvojen puolesta nousee sitten nämä niin kuin US Navy Sealsit ja Special Forcesit ja nämä sankarit, joiden nämä roistot on sitten tämmöisiä niin kuin liituraitapieroja, jotka on siis sekä firma-ihmisiä että niin kuin poliitikkoja ja valtioita. Et siis se on niin kuin se bad boys. Ja good boys on sitten tämmöinen tavallinen kansalainen.
Minusta tässä on niin kuin merkittävä iso asia, en voi väitänyt ymmärtänyt tätä, mutta varmaan samaa mieltä, että tämä on se juttu, joka tässä on ote tästä näin, että ymmärretään sitä, niin kuin mitä tapahtuu tässä meidän ympäristössä. Joo, ja nimenomaan, että se tavallaan kapitalismin demokraattiset vaihtoehdot ei suinkaan jotain valtio tai sulla oli sitä Pohjois-Korea, joka nyt tässä Kimmo Sasilta kuulee Pohjois-Korea esimerkin, vaan se, että ihmiset yhdessä päättää demokraattisesti jostain. Sulla oli osuuskunnat siellä hauskasti niin kuin kapitalistisina toimijoina. Et kyllä ne tavallaan voi olla markkinatoimijoita, toisaalta osuuskunta on niin kuin demokraattinen vaihtoehto periaatteessa osakeyhtiö tyyppiselle vallankäytölle, vaikka meidän nyt sohokset ja muut ei ihan... No ei heti tuu mieleen. Ilmennäkään. No joo, mutta ehkä tässä on yksi pointti, joka on niin yhteistä. Kun sä puhut just tässä, niin kuin, tästä niin yhtiövallan kasvusta, niin tästähän on käyty keskustelua, koska niin tämä klassinen, siis Adam Smithiläinen niin liberalismin käsitys niin markkinataloudesta, kilpailusta, yhtiöstä, hän perustuu sen niin pienyhtiömaailmaan. Adam Smithin aikana ei ollut niin suuryhtiöitä. Ehkä joku East India Company oli, mutta se ei varmaan laskettu silloin. Mutta siis se oli tämmöisen niin kuin, mitä sanon, silmin nähtävän, käsin kosketeltavia kapitalismia, jos niin omistajat niin tuntee pomot ja pomot tuntee asiakkaat ja niin kilpailu toimii ja huijarit niin heitetään, halutaan korvasta lumihankkeen, jos ne ei niin tee niin hyviä tuotteita ja ota niistä kohtuullista hintaa ja niin edelleen. Siis erinäköiset sosiaaliset kontrollit. Mutta nyt sitten tässähän on tämä Marxin mainitsema, niin kuin, että määrä muuttuu laaduksi ilmiö. Siis kun korporaatio kasvaa, sitten se tulee niin todella iso. Että ollaan joku tämmöinen, että jos suurin omistaja omistaa niin 0,8% jostain kansainvälisestä pörssiyhtiöstä, se tarkoittaa, että omistajilla ei ole oikein mitään mahdollisuutta niin kuin minkälaisen joukkovoimaan ja niin kuin pakottaa toimivaa johtoa tekemään jollain tavalla. Eli siis tämä on tätä niin kuin managerialismia, eli että niin kuin managerit ottaa vallan omistajilta. Ja siitä nyt seuraa sitten muun muassa just nämä tuloerot. Ja sitten kun nämä managerit niin kuin ilman ahneiden kapitalististen omistajien valvontaa, nyt sitten niin kuin hyvä veli jeesaa hyvää veliä, niin se maksaa toisille palkkiota, istuu toistensa hallituksessa ja sitten tulee just tämmöinen niin kuin oma luokkansa, joka jossain vaiheessa tulee tietoisiksi itsestään, niin kuin Marx sanoi, että tulee tästä niin kuin ansih-luokasta, fyrsih. Mutta miten se tässä niin kuin nykytilanteessa pitäisi toimia, jos Milton Friedman ja minä ollaan sitä mieltä, että ainoa niin kuin looginen johtopäätös nykytilanteesta olisi siirtymään demokraattisiin yhtiöihin, eli sosialistisiin uudistuksiin. Joo, mutta tämän argumentin kautta toinen puoli on se, että nyt vaikka myönnetään, että kapitalismi on kuralle just tämän yhtiövallan niin tyyrytystä, managerista ja muun tämän takia, mutta niin on taloutta, niin on demokratiakin. Että kun nämä niin suuret korporaatiot on sillä lailla tämmöistä niin abstraktia kapitalismia, jossa niin kuin, josta niin ihminen ei saa aina otetta, niin niillä on myöskin tämä big government. Että sä oot käydä äänestämässä niin joskus, mitä hito sun yksi ääni nyt muka jelvaa. Että ei vaikuta lompakon pituus, paksuus, mutta että silti niin kuin voi vaikuttaa millään tavalla niin kuin henkilökohtaisesti niin kuin enää. Että mä kiistäisin tämän ajatuksen, että valtio olisi jotenkin organisaationa niin kuin ystävällisempi ja inhimillisempi ja kiltimpi meille kuin yhtiö. Hyvinvointivaltio ei ole hyvä tahtoinen. Jos tuohon nopeasti, mä luulen, että nyt pitää olla kohta, mutta nopeasti siis semmoinen, vaikkapa John Stuart Millin liberalismin yksi keskeisistä hahmoista, niin sillä oli joskus kuvaus yhtiövallasta, niin se totesi, tulevaisuudessa pitäisi mennä siihen, että työntekijät itse yhdessä omistaa nämä firmat ja päättää niistä, ketkä on johtajia, ja ne voi itse myös erottaa ne johtajansa, joka ei suinkaan meinaa, että siellä on se valtio, joka tulee omistajaksi, vaan hänen liberaalien ihanteidensa mukaisesti ne on ne työntekijät, jotka demokraattisesti hallinnoisivat tätä nykyistä autoritaarisen vallan keskusta. Eli nyt se on mahdollista vaan PK-yrityksessä. Nyt me voitaisiin oikeastaan avata yleisesti. Kiitos. Menen vähän sivuraiteille teidän äskeisistä keskustelustanne. Ihan lyhyt kommentti tuohon, kun sanoit, että ahneuden määrä on
vakio ja ahneus ei selitä. Ja yhtä lailla on, kun tuolla medioissa kuulee näitä kommentteja, että vaikkapa finanssikriisi johtuu Wall Streetin pankkiirien ahneudesta, niin usein kuulee myös tätä kommenttia, että eihän tämä mikään selitys tämä ahneus, että ahneitähän se oli siellä koko ajan ja ne romahdutti maailmantalouden viimeksi 30-luvulla ja nyt sitten muutama vuosi sitten sen jälkeen ja eihän tämä nyt selitä sitä, että miksei se romahtanut tässä välissä. No näinhän se on, mutta eikös tämä ole yhtä karkea yksinkertaistus sanoa myös kuin sanoa se, että finanssikriisi johtui ahneudesta, niin yhtä lailla olisi yksinkertaistus sanoa, että ahneuden määrä on vakio. Ja nyt jos me tässäkin määrittelemme käsitteitä, niin ahneudeksi eksitetä usein nimitetä osakesäästämisessä esimerkiksi tämmöistä lyhytnäköistä voiton tavoittelua, että jos joku henkilö ostaa osakkeita ja ajattelee, että saa tienaa tässä 20 vuoden perspektiivillä, niin emme ole yhtä taipuvaisia nimittämään häntä ahneeksi kuin sitä, joka ajattelee tehdä pikavoittoja. Jos me tarkoitamme sillä ahneudella tämmöistä niin kuin pikavoittoihin pyrkimistä, niin kai se aika selvä asia on, ettei se ole mikään vakio, vaan tämmöinen kvartaalitalous pikavoittojen etsintä. Se on niin kuin meidän aikakautemme ilmiö enemmän kuin ehkä jonkun toisen aikakauden. Joo, hyvä pointti, mutta siitä huolimatta on tämä ahneus kuitenkin, siis vakio on nyt ehkä vähän huono sana, mutta sanotaan, että se on niin kuin yleisinhimillinen ominaisuus, jota esiintyy niin kuin normaalisti jakautuna kaikissa populaatiossa kaikkina ajan jaksoina. Mutta se on kyllä totta, mitä sanoit, että niin kuin mikä tahansa ihmillinen ominaisuus, jos nyt on tämmöinen niin kuin perusvoima, että me olemme niin kuin ahneita statushakuissa, aggressiivista ja jotain mitä tahansa, niin on erilaisia säätöjä ja sitten erilaisia niin kuin mahdollisuuksia. Et voi tulla siis semmoinen historiallinen hetki, jolloin niin kuin ahneus pääsee niin kuin purskahtamaan esiin, mikä nyt on just sanotaan tämmöinen nimenomaan just tämmöinen niin kuin asunto- tai osakekuplatilanne, mikä oli Wall Streetillä ja Suomessakin 90-luvun alussa ja Japanissa sen jälkeen. Siis tulee siis tämmöinen tilanne, jossa sanotaan asuntojen osakkeiden arvo niin kuin nousee ilman mitään, niin kuin, että reaalitaloudessa olisi tapahtunut. Ja silloin kun kaikki asiat hänet paskeasti hyökkää, sinne alkaa se hasardipeli. Että mä ostan nyt 100 mä voin myydä sen ensi viikolla 110 ja sitten mä taas ostan jotain, että siis, ja silloin vaan kaikki tietää, että se tulee romahtamaan, mutta sitten vaan niin arvotaan sitä, että milloin se romahdus tulee, että mä venaan vielä viikon, niin sitten mä teen niin hilloa tässä 20% ja sitten mä myyn. Mutta sitten romahdus tuleekin jo keskiviikkona, niin sitten, siis että tämmöisiä niin tilaisuuksia on, tilanteita on ja silloin niin erilaiset inhimilliset pahat puolet niin puskee läpi. Että tyydytäänkö tämä vastaus sinua vai? No joo. No, okay. Joo, pari kysymystä. Ensinnäkin tässä keskustelussa kaksi asiaa jäi ainakin keskeisesti pienelle huomiolle. Toinen on kysymys luonnonvaroista, eli se on luonnonvarakysymys on se, jota nyt kapitalistit kapitalismissa käyttää yksityisenä varoina, kun ne kuitenkin kuuluvat meille kaikille. Eli tässä se kysymys köyhyydestä ja siitä, tunteeko ihminen olevansa köyhä vai ei, niin on triviaali, koska kysymys viime kädessä on siitä, että se yksityinen resurssien käyttö aikaansaa sellaisen tilanteen, että kaikki kärsivät. Tämä on se ongelma. Toinen kysymys valtiosta. Ei valtio ole mikä oli jo sinänsä, vaan valtio, niin kuin kaikki varmaan Leninissä lukeneet tietävät ja ymmärtävät sen, että sillä on tietty historiallinen luonne. Se on aina sen hallitsevan luokan käyttökassara, jota aikaa eletään, niin kuin meilläkin Suomessa tällä hetkellä. Se on porvallinen valtio ja tukee tämän tyyppistä toimintaa. Ajatellaan vaikka, millä tavalla valtio suhtautuu meidän kaikkien tuntemaan Talvivaaraan. No nois, joo, jäi ihan liian vähälle huomiolle luonnonvarat. Mun mielestä yksi tosiaankin ulottuvuus, jota olisi syytä tässä keskustelussa käsitellä enemmän, on, että jos me oletetaan, että kapitalismi on dynaaminen järjestelmä, jonka voittokulku on jatkunut aika pitkään, joka perustuu jatkuvalle laajenemiselle,
niin sitten tulee pari kysymystä. Yksi on, että ollaanko, ja aina on löytynyt aiemmin jonnekin viime vuosisadan alkupuolella, ainakin aina uusia tiloja on ne laajentua, uusia halvan työvoiman paikka, uusia niin kuin raaka-aineiden lähteitä. No nyt vielä se laajeneminen on intensiivistä, mutta meillä on rajallinen tila maapallolla, sen rajat tulee vastaan sanan tämmöisessä niin kuin aika fyysisessä merkityksessä. Voidaanko kybertiloista luoda uutta, voidaanko laajentua avaruuteen, se on niin kuin yksi mahdollisuus ratkaista se. Voiko se laajeneminen olla, että me pyöritellään tätä kynää tässä edestakaisin, vaan niin kuin tehdään sitä nopeammin ja siitä tulee se laajeneminen. Toinen on luonnonvarojen loppuminen, peak oil on niin kuin yksi öljyhuippu, että öljy on loppumassa pian niin kuin ihmiskunnan historian näkökulmasta, mitä se meinaa, ja ilmastonmuutos on kolmas kysymys, jolla on selkeä yhteys niin kuin kapitalistisen myös teolliseen niin vallankumoukseen. Onko se mitenkään kapitalismin yksinoikeus tämä saastuttaminen, mutta sillä on kuitenkin yhteys siihen jatkuvalla kapitalistisella kasvulla. Nämä on merkittäviä ongelmia, koskee köyhin myös niin, että esimerkiksi kun ympäristö saastuu, niin niitä saastuneita alueita tai niitä syntyneitä jätteitä, niitä on tapana diilata niin, että köyhän päätyy usein asumaan saastuneille alueille tai jätteet kääpätään globaalisti ja paikallisesti köyhin asuinpaikkojen lähelle. Joo, mä kommentoin sitä tämän ensinnäkin, niin että kysymys luonnonvaroista, niin on varmaan tosi, että ne loppuu joskus kesken, mutta mä en oikein tavoittanut, että tämä tarkoittiin niin kapitalisteilla. Niin kuin kapitalisti jollain tavalla niin ottaisi ne luonnonvarat ja sitten niin kuin söisi ne itse kaikki. Järjestelmä. Mutta sitten toisaalta mehän olemme tällaisena kuluttajana myöskin köyhinä niin osa sitä järjestelmää. Siis ne kapitalistitahan kaivaa nyt mineraalilla maasta ja sitten ne tekee niistä kaikenlaista krääsää, mitä me ostetaan. Eli täsmennystä. Siis kysymys on nimenomaan siitä, että ongelma on se, että on yksityisissä käsissä päättää niiden luonnonvarojen käytöstä. Periaatteessa siis meidän kaikkien kännykänomistajien hyväksi. Mutta onko se meidän etu, että niitä käytetään kännykänomistajien hyväksi? No joo, tuossa tullaan syvällisiä moraalisia. Mutta siis ei vaan kysymys on kysymys siitä, että kuka käyttää valtaa luonnonvarojen osalta. Kapitalismissa se käyttää yksityinen, eli yhteyttä. Ei ole markkinoita ei periaatteessa, mutta siis markkinakans on nyt sellainen aktori, jota vähän vaikea niin kuin määritellä tai edes ohjata. Mutta että jos me kaikki nyt halutaan vimmatusti niitä niin kuin älypuhelimia, niiden valmistamiseen tarvitaan näitä varsinaisia metalleja, niin siitähän se tulee. Jos me sanotaan, että me luotetaan niin kännyköiden käyttö, koska se on niin kuin haitallista luonnolle, niin sitten kapitalistihan jää sinne lehdellä soittelee ja heiluttelee käsiä, että tai IPV, kun kukaan ei osta meidän vehkeitä. Eli mä kyllä tätä vähän pöhköä niin argumenttivaatiatiivistä tässä luopua kuluttamisesta, mutta toisaalta mun mielestä on vähän niin moraaliton argumentti myöskin, jolla sanotaan, että kaikki on nyt näiden isojen poikien kapitalistien vika, että me taas kuluttajat ollaan ihan vaan niin kuin tahdottomia objekteja, joilla ei ole mitään tahtoa eikä mitään vastuuta sen kummemmin. Totta kai se vaikuttaa, jos vaikkapa valtio tai joku paikallisyhteisö luovuttaa tai niin joutuu pakkoluovuttamaan hallinnan siitä maasta, jossa ne kaivokset sijaitsevat. Jollekin firmalle, jonka motiivina on tehdä aika paljon kestolla siitä voittaa. Joo, se voi olla spesifisiä ongelmia, mutta sitten toinen asia. No, se on maailmalla äärimmäisen yleinen ongelma, nykyään Suomessa myös lisääntyvä ongelma. No kyllä varmasti. Mutta toinen asia tämä laajentumisjuttu. Mä en tiedä millä logiikalla voi sanoa, että kapitalismissa on joku semmoinen pakonomainen perversi, niin kun haluaa niin aina laajentua. Tämän hetken suomalaisessa yhteiskunnassa ainakin, niin siis valtiollahan ja kunnillahan on se niin laajentumisvietti on. Kyllä niin kotitalot pystyy supistamaan kulutustaan, yritykset pystyy niin saneeraamaan ja pienentämään, ja kapitalisti pystyy, niin kuin, itse asiassa niin kauppa- ja teollisuusministeriön suurin huoli on se, että niin pienyrittäjät ovat tarpeeksi ahneita niin kasvamaan ja laajentumaan. Sitä taas niin julkisella sektorilla on, että se on aivan niin hirvittävää, että koko ajan pitää saada niin lisää. No joo. Muutama kommentti, se liittyy, ehkä ne vähän liittyy toisiinsa ja on sukua tälle ahneuskäsitteelle. Mainitsit, että se ryöpsähtää niin kuin tämmöisessä asuntokuplissa, mutta voisiko ajatella, että tämä sosialismin kaatuminen olisi eräs sitten niin kuin suuremman mittakaavan ryöpsähtys osana tätä globalisaatiota. Ja sitten ehkä vähän tästä jatkoa. Mainitsit, että tämä oli niin kuin managerien aikaansaama tämä niin kuin kannustimien kasvu, mutta mun käsittääkseni se oli kyllä ihan toisaalta lähti, että haluttiin managerit saada kuriin sitomalla heidät niin osakekannustimiin. Ja siellähän ne virheet, isot
virheet on tapahtunut. Ja sitten mielellään kuulisin vähän niin kuin analyysiä siitä, että kun tässä puhuttiin valtioyritysmaailman kontra sitten tavallinen ihminen, tämä moral hazardin problematiikka, joka ehkä vähän tästä kaikesta sitten juontuu, sellaiset isot laskut, jota nyt tässä maksetaan, niin voisiko tätä vähän katsoa niin kuin markkina- tai kapitalismin kriittisesti? Kyllä varmaan. Ensimmäinen kohta, mikä sanoit, siis sosialismin, reaalisosialismin kaatuminen, niin kyllähän se oli sellaisen tietyn urmoksellisen liikkeen. Ymmärrettävästä syystä oli siis tämä kaikki end of history, että siis nyt historian päättää, siis sen keskustelun, että onko suunnitelma talous, markkinatalous parempi, siis sen keskustelun historia on päättynyt. Tämä oli Francis Fukuyaman suuri teesi, ja siellä nyt oli vähän tämmöistä niin hikulimaista touhua, mutta ymmärrettävästä syystä tietysti, että muuri kaatoi, niin on siis iso juttu. Varmasti näin. Mutta se nyt, mikä oli se toinen asia? Silloin ne osaajien kannustimet. Niin, ne kannustimet. Joo, siis nämä kannustepalkkiot on alun perin tehty siten, että johtajien palkkiot kytketään johonkin reaaliseen tulosmittaan, niin kuin osakkeen arvoon tai kannattavuuteen tai johonkin muuhun. No, tätä vastaan nyt harvalla on mitään moraalista väittämistä. Jos menee hyvin, niin sitten hyville jätkille maksetaan paljon. Mutta se ongelma on sitten, kun tämä managerialismi niin tulee valtaan, niin silloinhan irrotetaan nämä kannustimet niin kuin näistä reaalisista voitoista ja saavutuksista ja maksetaan bonareita, vaikka olisi tehty tappiota. Niin se on niin kuin ihan kapitalistisestakin perspektiivistä niin kuin aika, siis varsin moraalitonta ja niin saisi tehdä. Eikä niin tehdä, jos omistajat saisi päättää, ne ei sallisi tämmöistä näin, mutta siis kaverit päättää keskenään. Mun väite oli, että tämä tuli nimenomaan omistajilta, haluttiin saada managerit kuriin näillä osakekannustimilla. Näin ainakin me on. Nimenomaan siitä, että ne kannustimet kytketään niin kuin osakkeen arvoon. Sehän tarkoittaa sitä, että jos firmalla menee hyvin, niin pomot saa niin kuin jumalattomasti rahaa. Jos firmalla menee huonosti, ei mitään bonareita. Mutta just tämä downside haluttiin keskellä siihen, on sitten keksitty kaikenlaisia käännytempuja, että rahaa saa, vaikka menisi huonostikin. Haluatko Teemu kommentoida tätä, kun otetaan yleisestä? No ei. Ehkä tuo suunnitelma, heitä vaan termin, että voidaan palata siihen, että suunnitelmatalouden kaatuminen ja kapitalismin voitto, että mähän olen sitä mieltä, että kapitalismissa on äärimmäisen suuri suunnitelmataloudellinen elementti, joka nyt tulee koko ajan ilmeisemmäksi, vaikka siirtohinnoittelu ja yritysten sisäisen kaupan kautta, jossa kapitalistit ostaa itseltään ja myy itseltään. Niin, no se on sitä reaalikapitalismia ja siinä me eletään. Että se reaalikapitalismi korruptoi ja tuu. Joo. Kiitos. No se seisot, me näet molemmat. Mulla olisi tämmöinen, kun tässä on nyt puhuttu tästä kapitalismista ja valtion välisestä niin kuin suhteesta ja pyydän kääntymään katseen vähän tänne Pohjoismaihin. Eli nyt esimerkiksi Ruotsissa, kun on otettu tämä terveydenhoidon malli, jossa siis raha seuraa potilasta, jolloin periaatteessa vähävaraistenkin on ollut mahdollista mennä yksityiseen lääkäriin. Ja se on johtanut siihen, että julkinen terveydenhuolto on supistunut tosi minimiin Ruotsissa, mutta yksityinen sektori on kasvanut valtavasti, mutta se on tuonut sen, että kaikilla on mahdollisuus päästä sinne yksityiseen lääkäriin, plus että jonot ovat lyhentyneet merkittävästi ja laatu parantunut. Et kysyisin oikeastaan teidän niin kuin näkemystä siihen, että kyllä siinä kapitalismissa on myös hyviä puolia, eli siinä, että yksityinen omistaa tuotantovälineitä. No, jos multa kysytään, niin... Jos annetaan tällä kertaa. Joo. Tokihan, niin kuin mä sanoin, kapitalismissa on monia hyviä puolia ja kapitalismin kehityksessä on ollut edistyksellinen elementti tuossa kysymyksessä. Ja olisi ehkä hyvä kiinnittää huomiota siihen, että jos se johtaa terveysjärjestelmän yksityistämiseen ja sitten siihen, että meillä on niin kuin mehiläinen se taho, joka hallinnoi, tekee päätöksiä siitä, mitä meidän terveydelle tapahtuu, riippumatta siitä nyt, mihin mehiläisen tuottamat voitot menee, niin sekä ne voitot että päätöksenteko siitä terveydenhuollon aika isosta ulottuvuudesta siirtyisi mehiläiselle ja sen omistajille, niin kyllä mä olisin siitä aika huolestunut niin kuin terveyspalveluun
tulevaisuuden kannalta. Mutta totta kai yksi tuommoinen, niin että siirretään jo yksityiseen. Että varmaan, niin kuin, en mä tiedä, jos yliopisto vaikka yksityiseen tässä niin, että pannaan yksityiseen omistukseen ja laitetaan sitten kunnon lukukausimaksut ja muut, niin varmaan täällä jotkut asiat voisi tehostua. Niin, Teilo, tunnet sä ketään Mehiläisen johdosta? En kauheasti, mutta sä varmaan... Tunnet sä ketään sosiaali- ja terveysministeriöstä? Jos tuntisit no. näitä ihmisiä, niin sä et sanois noin. Koska kun mä sanoin äsken, niin siis mun mielestä valtio ei ole hyvän tahtoinen, varsinkin hyvinvointivaltio ei ole hyvän tahtoinen. Siis se ei ole mitenkään automaattisesti meidän puolellamme. Siis ajatus, että sosiaali- ja terveysministeriö olisi jotenkin niin kuin meidän puolemme ja hoitaisi meidän asioita paremmin kuin Mehiläinen Oy. Se on mitään perusteita. Sosiaaliministeri, terveysministeri on ihan yhtä ahne, innoittava, byrokraattinen, kömpelö, paskeinen ja kaikki muut. Puhutko minusta? Olet sinä minusta töissä? Okei. Tieteellisessä keskustelussa aika tietysti heittelyä. Kiitos. Haluatko kommentoida tässä vai? Minäkään? Niin. No ei ole tämä. Okei. No jää. Mä olen pitänyt seuraavaksi sopimuksen puheenvuoro. No. Hän on varmaan ensin. Käytänkö nyt sen? Joo. Eli mä olen Anne Metsälä. Ensinnäkään ei ole olemassa valtioita, yrityksiä, mitään muutakaan toimijoita ilman ihmisiä. Ja kukaan ei pääse minkään toiminnan taakse piiloon vastuutaan. Teillä siinä ihan ensimmäisessä slaidissa oli perusteellinen korkeakoulu. Ei perusteellinen ole olemassakaan. Tieteet ovat aina osa normaalia, inhimillistä ja itsenäistä elämää. Siinä on terve järjen raja, rikollinen mieli, sota, rikosta rangaistus. Sitten tässä oli lopussa se Ahne Pirulainen, niin tuli nämä Raamatun 10 käskyä. Sitten oli Ahneltojen viitattuna ilmeisesti ne kaksi viimeistä, 9 ja 10 käskyä. Rengastettu, mutta sinnehän lähtee ahneuteen viittaamalla jo käskystä 5 eteenpäin, kaikki käskyt siihen. Mutta sitä nyt se, että ihminen saa olla ahne, ihminen saa olla laiska, ihminen saa tavoitella suuruuttakin, kun tekee sen terveen järjen ja oikeudenmukaisten kansallisten lainsäädäntöjen sisällä. Jälleen raja, mennään niiden ulos. Se on hulluus, eli idiotismi, totaalinen pahuus rikollisella mielellä, rikos ja rangaistus jälleen. Sitten no niin, kiitos. Vielä ihan yksi. Te puhutte kapitalismista ja teidän slaidit puhuu niistä, mutta todellisuudessa te kuvaatte edelleenkin kommunismia, eli anarkia, eli fasismia, eli natsismia, SS, lukuisilla muilla nimillä, jota Herra johtaa Raamatun käskyjen 1 ja 2 mukaisesti. Eli kyseessähän on tällöin maailman vanhin ja suurin huijaus, eli mafia- ja rikollisorganisaatio jäsenenään, ja tämän loppuun. Ja kapitalismi on yhtä kuin markkinatalous, ja silloin valtio on erittäin vahva, mutta ei pakota, vaan valtion riittävän pätevien työntekijöiden tehtävä on turvata lainsäädännön perusteella ja kautta jokaisen ihmisen ja muun toimijan oikeudet ja velvollisuudet tasa-arvoisen samansisältöisesti, jolloin jokaisella on omien kykyjensä tahtotilojensa mukaisesti myös oikeus vallastua ja jopa rikastua. Ja verotus on tälleen progressiivinen. Kiitos. Mutta sitten se kysymys, millä oikeudella on toimintaa? Anteeksi, nyt annetaan vuoro. Kysymys, millä oikeudella on toimintaa? Haluatteko kommentoida vastataan? Vai annetaanko eteenpäin? Terveydenhuoltojärjestelmän yksityistämisestä. Meillä on toinen esimerkki, Kuuba, erittäin köyhä maa, joka on tunnetusti WHO-tilastojen mukaan aivan huipulla yleisen kansanterveydenhuollon järjestämisen kannalta. Heillä on tekniikka erittäin vähän käytettävissä, mutta he pystyvät huolehtimaan omasta väestöstä jopa viemään terveydenhuoltoa kehitys muihin maihin, Brasiliaan, Etelä-Amerikan maihin ja noin poispäin. Eli se, että miten se on järjestetty, onko se yksityisessä omistuksessa vai yhteiskunnallisesti hoidettu tämä terveydenhuoltojärjestelmä, niin se ei nyt näytä ainakaan olevan ratkaiseva tekijä sen järjestämisen hyvyyden kannalta. Olennaista ennaltaehkäisevyys se, että hoidetaan koko väestön terveyttä. Tämä vaan tähän tämmöisenä pointtina teille. Niin, jos terveys- ja puhelusta halutaan puhua, niin tästä tämän vuoden puolella voisi täältä. Mutta
Se on kyllä totta, siis terveydenhuollossa on erilaisia järjestelmiä, joista on neljä pääasiassa järjestelmää, eikä missään ole sellaista järjestelmää, johon kaikki olisi ollut tyytyväisiä. Siis se on poikkeuksellinen kompleksinen tilanne ja niin muutaman keissin perusteella on aika vaikea niin vetää mitään yleisiä johtopäätöksiä. Mutta se on totta, että siis Kuuban järjestelmä on semmoinen niin frugal systeemi, jossa aika vähillä resursseilla niin pystytään saamaan kohtalaisen hyvä kansanterveyden vaikuttavuus. Mä voisin oikeastaan tuoda tähän tällaisen kysymyksen, että vähän palattaisiin sinne kysymykseen köyhistä ja kapitalismista ennen tämän session loppua, kysyisin, että miten jos me ajatellaan, että me jossain määrin eletään siis, ja tullaan elämään kapitalistisen järjestelmän puitteissa, niin mitkä on ne asiat köyhyyden ehkäisemiseksi, mitä me tämän järjestelmän puitteissa mitä meidän tämän järjestelmän puitteissa pitäisi tehdä? Tai mitkä on ne askeleet, mitkä on ne ensimmäiset askeleet, mitkä on tärkeimmät askeleet, jos me oletetaan, että myös köyhyyden vähentäminen on keskeinen tavoite? No, yksi sellainen lähtökohta, että lähdetäänkö valistuneen itsevallan periaatteiden mukaisesti, jossa olennaista on katsoa se, että löytyykö sitten terveydenhuoltopalveluja ja onko siellä maksalaatikko pöydässä kaikilla, jolloin me voi olla erilaisia köyhänapusysteemejä globaalisti ja paikallisesti. Tai sitten lähteä siitä periaatteesta, että köyhillä pitäisi olla mahdollisuus mahdollisimman hyvin ja tasaveroisesti rikkaampien kanssa osallistua omaa elämänsä koskevista perusehdoista päättämiseen. Ja etenkin globaalilla tasolla, joka nyt on sen niin kuin ihmiskunnan kannalta selvästi järkevin taso pohtia näitä, niin on niin kuin äärimmäisen ilmeistä, että miten rajulla kädellä köyhät sekä yksilöinä että maina että maapallon alueena on syrjäytetty päätöksenteosta instituutioissa, jossa vaikkapa, jos miettii Suomen näkökulmasta, Suomi on nyt esimerkiksi Maailmanpankin johtokunnassa aloitti Suomen edustaja juuri. Ja siellä ollaan puhumassa siitä, että miten me taistellaan köyhyyttä vastaan. Suomen hallituksen linjauksissa on paljon näitä periaatteita, mutta sitten kun tulisi kysymys siitä, että pitäisikö näitä päätöksentekomekanismeja muuttaa vaikkapa Maailmanpankissa niin, että köyhille annettaisiin mahdollisuus itse tulla mukaan päättämään siitä, miten köyhyyttä poistetaan, niin silloin Suomi muiden mukana sanoo, että ei. Ei ja ei. Me ollaan pieni rikas maa. Me puhutaan korulauseita siitä, että pitäisi köyhien asemaa edistää, mutta sitten kun tulee pöydälle päätösesitys, että muutetaanpa rakenteita niin, että köyhät itse voisi tulla mukaan päättämään siitä, niin Suomi ei äänestä sen puolesta. Tämän asian muuttaminen olisi mun mielestä olennaista. Tämä ei merkitse sitä, että automaattisesti köyhien osallistuminen päätöksentekoon johtaisi köyhien materiaalisten elinolojen supernopeaan parantumiseen, mutta se olisi köyhien olojen kannalta joka tapauksessa parempi, se lisäisi vapautta, se lisäisi mahdollisuutta osallistua päätöksentekoon, ja me itse uskon, että sillä on yhteys siihen, että silloin myös köyhien materiaalinen asema parantuisi. Me voidaan mennä kapitalistis-paternalistisen valistuneen itsevaltiuden kautta, ja sitä kautta voidaan saada joitakin parannuksia myös aikaan, mutta ne jää väistämättä niin kuin painilaisiksi ennen kaikkea siitä moraalisesta lähtökohdasta, johon kapitalistikin väittää oman ajattelunsa perustuvan, eli liberaaleista vapausjärjestelmistä. Moderni köyhyys ei ole ihan sama asia kuin klassinen köyhyys. Eli tämmöinen moderni kapitalismi ja sen luoma hyvinvointivaltio vaikuttaa köyhyyteen niin kuin sitten, että ihmisillä olisi töitä. Että tietyihin puutteisiin tarjottaisiin niin kuin apua ja sitten, että kaikille ihmisille luotaisiin mahdollisuuksia niin kuin itse päästä elämässä eteenpäin niin kuin nimenomaan just koulutuksen ja terveydenhuollon kasvatusneuvoloiden ja tämmöisten kautta. Nyt tämä tiehän on aika pitkälle kuljettu loppuun, eli kaikki ne, jotka kynnelle kykenevät, ovat tarttuneet näihin annettuihin mahdollisuuksiin. Tämä niin kuin modernin köyhyyden kuvahan on erilainen siinä, että köyhiksi kasaantuu sellaiset ihmiset, joille
joilla on ollut mahdollisuus mennä peruskouluun, mutta ne ei oikein pärjännyt siihen, jolloin mahdollisuus niin kuin käyttää kaikennäköisen yhteiskunnan palvelun, neuvontaa, mitä tahansa, mutta jollain tavalla niin kuin kaikki vaan lipsuu heidän sormistaan. Ja kieltäytyy huoraamasta opettajien kanssa. He päätyvät niin kuin köyhyyteen. Ja, eli toisin sanoen sellainen ajatus, että ihan tavallinen kunnon fiksu ihminen niin kuin jostain onnettomista rakenteista johtuen niin kuin joutuisi köyhäksi, niin se on aika vanhanaikainen asia. Ja tästä mielestäni Suomessa ei ole riittävästi keskustelut, ei mennä nytkään ole siihen aikaa, mutta mielestäni tästä voisi niin kuin avata uusi keskustelu, että niin kuin, mitä on moderni köyhyys ja mitä tehdään köyhälle silloin, kun köyhälle on annettu tarjottamalla kaikki mahdollisuudet ja hän edelleenkin on köyhä. Minkälaista sosiaalipolitiikkaa niin kuin tämän jälkeen pitäisi sitten harjoittaa? Tämä en tiedä, mutta mun mielestä tämä on tämän äsken mainitun niin kuin korporatismi, yritysvalta, näiden teemojen ohjelmassa tämän hetken meidän yhteiskunnan näitä isoja kysymyksiä, joita me ei sitä oikein saada otetta, mutta näitä niin pitäisi tutkia, näistä pitäisi keskustella. Ajatteliko sinä sinusta globaalisti, että köyhille on annettu tarjottimella kaikki mahdollisuus? Ei vaan puhu nyt niin varakkaista valtioista. Ikävä kyllä, jos keskustelu alkaa, niin täytyy lopettaa. Tässä nyt seuraava monia kertaa asioita ja käsittelemättä. Mutta kiitos paljon Pauli Ilkan ja Teivo Teivainen.